tervetuloa mun videoon. Mullahan on tänään synttärit. Täytin 34 vuotta, eli kiitos erittäin paljon mielettömästä määrästä onnitteluita, mitä on tullut. Varsinkin Facebookin puolella ja puhelimella ja muuten, niin lämmittävät kovasti minua. Mulla on tänään vähän päällä tämmönen Ridgen suruparta. Jos joku ei tiedä termiä, niin kauniissa ja rohkeissa aina, jos siellä miehillä on jotain pulmia, heille kasvaa ihan yhtäkkiä suruparta, joka on sitten tämmönen parin päivän sänki. Mulla on vaan sen takia, että en ole jaksanut ajaa. Mulla joskus synttärit on hiukan semmonen synkkä päivä, mutta tänään on itse asiassa ollut tosi hyvä fiilis. Vaikka voin kertoa, että ei ole mitään siistiä siinä. Täyttää 34, mutta täytinpä nyt kuitenkin. Haluaisin tehdä synttäreiden kunniaksi muutaman lupauksen. Ja oikeastaan 3, koska aina pitää olla 3 pointtia. Mä ajattelin, mä kerron tänään tälle yhden ja pudottelen tässä viikon aikana muut. Ja ensimmäinen on se, että huomenna alkaa dieetti. Tavoitteet on kovat. Vähintään 10 kiloa ennen joulua pitää pudota paino. Mä tuun teille erikseen laittaa videoita tänne YouTubeen, että miten homma etenee. Niille, ketkä mut tunteen, tietääkin, että mä oon myös painoa pudottanut hiukan aikaisemmin. Itse asiassa mä oon pudottanut monta kertaa ja aika paljon painoa. Mä oon aika hyvä painon pudotuksessa. Mä oon hirveän huono pitää painoa. Et mä oon vähän semmonen on-off, että joko mä sitten on tiukalla dietillä ja pysyn siinä tai sitten syön ihan pitkin haitaria. Nyt ehkä tavoitteena sitten oppia syömään oikein. Mä oon pudottanut itse vuosien varrella painoa muutamalla eri tavalla. Voin tehdä niistä erillisen video, jos joku on kiinnostunut. Voi laittaa tähän alle kommentti, jos haluatte tietää millä tavoilla mä oon onnistunut pudottaa painoa. Nyt tullaan menemään ihan kaloreita laskemalla ja koitetaan syödä aika semmoista bodysafka-tyyppistä hommaa. Jos kiinnostaa, niin mä voin tehdä videoita niistäkin, mutta laittakaa kommenttia. Vielä kerran kiitoksia kaikille kaikista ihanista onnitteluista. Ihanaa, että ootte mukana mun elämässä. Tuttuun tapaan huomenna tietysti kerrotaan, että mitä komiikassa tapahtuu alkavalla viikolla ja että mitä mä sieltä menisin katsomaan. Itse asiassa ainakin keskiviikkona on lavalla On The Rocksissa pitäisi uusia juttuja keksiä, joten keskiviikkona multa kuulee siellä uusia juttuja. Mut hei, kiitoksia. Mä lähden viettämään loppua synttäri-iltaa ja vanhenen rauhassa. Ei muuta kuin nähdään taas. Moi moi!